No niin, minä on Mr. Einari täällä. Ja äsken kun minä pelasin, tai siis, no selitän nyt itsestäni, että kun minä pelasin, niin mä siis synnyin tonne jonnekin kauas. Oi, tässä on peruuna. Niin synnyin tonne, tai siis spawnasin tuonne noin tuohon veteen tuonne veteen, niin sitten kun tulin tänne, niin kattokaa nyt, minä löysin kylän. Sanokaa nyt sitten kommenteissa, että ootteko nähnyt parempaa spawnia? Siis oikeesti. Kato herra kyläläinen, mitäs kaveri? 20 hiiltä emeralliin. 5 emerallia. Ui, hitsi, toi on pakko saada. Noin. Oo, varmaan vähän kyläläisiä kohtaan. Mä jään asuun tänne. Joo, tää on mun koti. Joo. Sitten lampaita täytyisi löytää, että saan sängyn ja... Oi, tää on siis... paras spawni ikinä, paitsi ne 2 WTF. Vittu, että what the fuck. Anteeksi, kiroilen tässä. Jotkut ei varmaan tiedä, että mitä se fuck on. No, enpä viitti nyt sanoa. Se on yksi kirosana. Että jotka ymmärtävät hyvin englantia ja niin te tiedätte mitä se on. Se on ruma sana, niin enpä viittinyt. Se tämä. Siis 31 vakuutuksellisia emeraldiin, 9 kolliingottiin. Onko huonompia kauppoja? Varmasti. Nyt en ymmärrä yhtään. Etetään se, tossa on se seppä. Otetaanpas. Kassa tämä. No, sama juttu. Tässä toi. Tallsmith. Tää on muuten se seppä sitten. Joo. Op. Katsotaan mitä täältä löytyy. What? Mitä mä näillä muka teen? Siis blade. Ja. No joo, minun nimeni on siis Luke Frans. En oo ite laittanut sitä muuta. Iskä sen laittaa. Upsi. Sitten mä tarttisin. Tuleeko tästä nyt pistää kiinni? No miksi mä saan nyt sitä linkkiä täällä? Noniin. Siinä se on. Mut mistä me sitten löydetään sitä... Mistä ihmeestä me voidaan löytää sitä... Mistä me saadaan rautaa? Tässä pikkuveli tuli tuohon viereen, että se vähän häiritsee. Joo. Oh. Mies. Hän haluaa leffan. Hypä tästä korkeammasta. Wow. Tähän on muuten... Pieni hetki. Tää ei oo niinku zoomi vaan niinku tämmönen. Kattokaa nyt. Kattokaa nyt, tää kylä on niin paljon muuttunut. Siis niinku viime kerrasta niitä WTF-paikoista niinku, et... Niistä niinku... Ei oikein... Ei, ois pitänyt hyökkätä ton Tallsmith koalle. Vai sitä... Et totta, joo. Täällä on Iron Chestplate. Hetkinen, jos mä laitetaan... Jostain tosta jotain. Ei tässä. Graveli. No ei siitä. Pitäis mä tehdä paata. Mitäs tuo?
No sinä oot minun pikkuveli. Siis hän on 3-vuotias, minä oon 10. No niin, pari viikon päästä on 4, mutta korona on tuosta. Niin, löytyisikö täältä? Miksi ihmeessä nämä kyläläiset tekee multaisen parvekkeen tai terassin? Kato nyt. Tai kattokaa nyt. Siis mitä järkeä on tehdä multainen terassi? Kato nyt. Kattokaa nyt. Tää on siis multaa. No eikö nyt vaikka jotain... Niin, taas kana. En tiennytkään, että kanat voi syntyä uudelleen. Kana ei saa paeta minnekään. Tässä on jotakin tän... Hienoja. Noniin, kana. Saat tuomiosi. Oh. XP tehdään. Ai kun nyt vähän. Siis miksi ihmeessä täällä talossa on multainen lattia? Lagi. Kattokaa nyt. Lagi. Lagia. Tän jotain bugia tai sellaista. Täällä ei oikein tullut. Taas kanaa. Eläinten pahoinpitely. No kaipa sitten ruokaa nyt jotenkin on täytyy saada. Pelkkää salaattia, kun täällä mukaan syödään, tai jotain leipää tai omenaa. Jotain nimen potaattoa, tai mikä se nyt ikinä on. Perunaa. No ei sitä nyt... Kuka nyt syö pelkkää raakaa perunaa? Se paitsi mistä mä saa hiiltä. Ja se... Kato! Kani! Onks toi ihan poikainen? Oo. No noin. Tee sitä kananmunaa. Oi, anteeksi. Ei ollut tarkoitus. Se meni ohi. Katsotaanpa. Kattokaa nyt. Tässä kananmuna ja... Kato. Musta jänis. Moi. Olipa outo. Totta. Katsotaan tätä kylää vielä. Muuten nyt. Kuveli halusi tuossa elokuvaa. Ettei se häiritse. Et. Laitoin ne kuulokkeet kaverille. Ja. Velillä laitettiin. Niin, kuulitte varmaan nimen. Mutta eihän se mitään pahaa ole. Niin. Oh. Pikkanen laki. Jos tiedätte Salman McQueen elokuvan, niin... Jos Salman McQueen olisi oikeesti, niin kyllä, tiedätte kai. Hän fanittaisi sitä. Siis eihän se ei oo... Claire. Käyköhän sekin? No miksei tämä nyt? Missä aurinko on? Mitä ihmettä? Voi vitsi, se on laskemassa. Apua, mobeet hyökkäävät. Pystyyköhän niitä spawnaa tonne katolle? Tuleeko sinnekin pinne? Vai onko siinä soista? Tänne ainakin voi spawnata. Apua! Äkkiä! Alas, juokse. Semmonen talo, jossa on soihtuja. Kattokaa nyt, hulluiksi tuli. Täällä on valoa. Ei nyt soihtuja. Mut minä oon huomannut yhden tyhmän jutun kyläläisessä.
avaavat oven, kun mobeja on siinä niinku farmaa. Muutas, annetaan sille... 19. Hei, mullahan oli 2 Hei! Jees, mä sain 2 emeraldia. 19. No niin. Hei, mulla oli 3 emeraldia. Hei, mä saan leipääkin täällä. Yes. Tää farmari on kyllä hyvä tyyppi. Leerikin. Ja siis 10 ironin kollin. Ei! Ei, ei. Leather. Justiinsa niin. Tässä tämä. Tässä sama jäbä. Tässä tämä. Kuulitteko te äänen? Haluaisin sen kylläkin. Koniin tuli sisäpuolelle. No, miksi sä oot täällä meidän kanssa? Pikkunen. Joo. Tuota. Tehdäs puhetta vähän. Tiedätkö mä teen? Mä käsitin konin. Seuraako se mua? Kyllä syötyy sitä. Missä niitä mobeja mukaan on? Missä? Et kauanko mä oon... Mistä mä voin tietää, että kauanko mä oon kuvannut tätä videota? Se Control Shift Control Shift ja